maalausmökki alkaa olla nyt siinä kuosissa, että täällä pystyy nyt taas jo tekemään asioita, tänne mahtuu sisälle ja tänne on jopa ihan kiva tulla. Joten nyt tehdään se, mitä minä yleensä aina teen silloin, kun mulla on mennyt pitempi aika niin, että minä en ole maalannut. Ja se on se, että minä aloitan aina sillä, että minä teen uusia maalauspohjia. Et vaikka mulla onkin ehkä muutama entinen olemassa, jemmassa, niin jotenkin se uusien pohjien tekeminen on mulle aina semmonen aloitusriitti ja rituaali, jolla pääsee sitten taas siihen niinku varsinaiseen tekemiseen käsiksi. Minä tosiaan teen itse minun maalauspohjat aika pitkälti tai käytän vaneripohjia. Niin minä kerron niistä vähän samalla tässä nyt sitten, että miten erilaisista enemmän tai vähemmän kierrätysmateriaaleista voi tehdä itse maalauspohjia niin, että aina ei tarvitse välttämättä ostaa niitä valmispohjia kaupasta. Mulla on täällä ilahduttavan paljon tyhjää pöytätilaa, joten tehdään maalauspohjia. Maalauspohjien tekeminen on pääsääntöisesti kohtuullisen sotkusta puuhaa, joten levitin tähän pöydälle tämmöisen vanhan vahaliinan ihan vaan, että sitten sitä kessoa ei olisi ihan kaikkialla. Sitä menee väistämättä aina jonkun verran myös pöydälle, niin vaikka tämä minun pöytä nyt ei varsinaisesti olekaan mikään silleen kaikkein tahrattomin, niin kuitenkin vähempi kessoa on parempi. Mulla on täällä kierrätysmatskua. Eli tämmönen kirppikseltä poimittu sisustustaulu muutamalla eurolla, joka on aivan käyttökelpoinen maalauspohja, kun siihen vaan vetää se gesson päälle. Näköhän me kuvaa se, jos me teen näin. Mutta näitten kirppisisustustaulujen lisäksi niin toinen materiaali, mitä minä käytän aika paljon maalauspohjien tekemiseen, on vanha lakanakangas. Ja minä teen sellaisia niin sanottuja irtokangaspohjia, eli niitä ei pingoteta mihinkään, vaan sitten kun ne on valmiita pohjia, niin ne toimii periaatteessa vähän niin kuin paperi, että ne säilytetään arkkeina, rullalla, miten nyt ikinä, ja kehystetään miten nyt ikinä. Mutta ne on paperia kestävämpiä, ne kestää huomattavasti enemmän kaikenlaista työstämistä. Ja toki tietysti myös se, että materiaali on kierrätettyä. Ja kun käytetään peittävää kessoa, valkoista, mustaa, mitä nyt haluaa, mutta yleensä valkoista, niin sillä ei oikeastaan sille ole väliä, että jos se lakana on kuviollinen, niin se saadaan kyllä kessolla aika hyvin peittoon. Niin ei tarvitse välttämättä olla valkoista edes sen lakanakankaan. Ja lakanakangaspohjissa on se hyvä puoli myös, että niissä voi ihan vapaasti sitten itse päättää, minkä kokoisia ja muotoisia niistä tulee. Minä olen aikaisemmin aina tehnyt niin, että ne on ihan silleen täysin summamutikassa revittyjä, eli se koko on ihan mitä sattuu. Ja tämä on sitten myöhemmin kostautunut sillä tavalla, että esimerkiksi valmiskehyksiähän niille on aivan mahdoton löytää, kun ne ei ole minkään standardin kokoisia ne minun pohjat. Niin sitten niiden kehyksiin saaminen, niiden valmiiden töiden voi olla hyvin hankalaa. Niin yksi sellainen niin kuin pro-tip tässä on se, että jos haluat olla suunnitelmallinen ja jos tiedät, että haluat kehystää sinun maalauksia joskus valmiskehyksillä, niin mietin niiden pohjien mitat sen mukaan, että minkä kokoisia kehyksiä on olemassa. Ilmanen vinkki. Säästytte suurelta päänvaivalta. Maalauspohjaksi kannattaa valita sellaista kangasta, joka ei ole ihan täysin lahoa, mutta että jota nyt ei välttämättä sitten käyttäisi enää esimerkiksi mihinkään ompeluprojekteihin tai semmoisiin.
Sitten taas sellainen kangas, joka on täysin lahoa, niin siitä voi tehdä sitten, niin kuin nyt esimerkiksi tämä, niin siitä voi tehdä hirveän hyviä maalausrättejä. Niin selvitelläänpäs täältä kankaasta nyt sen kokoista matskua, mistä lähdetään liikkeelle. Mulla on tässä yksi vanha irtokehys, jota voisi ehkä kuvitella joskus käyttävänsä, niin mietin, että pitäisikö tehdä yksi pohja, joka olisi tämän kokoinen. Ja sitten mietin ehkä vähän pienempiä lisäksi. Ja kuten todettua, niin mie en oo sille hirveän mitta-ihminen. Teen vaan vähän sinne päin. Sinne päin. Ja sitten katsotaan mitä siitä tulee. No nyt siinä on vähän sen saumavarraakin, eli saumavarraa. Eli koska irtokangaspohjat kannattaa maalausvaiheessa aina sitten pingottaa esimerkiksi maalarin teipillä tai sitten tommosella niinku akvarelli, mitä se on, liimapaperilla johonkin kovempaan pohjaan kiinni. Onkohan mulla jossain? No siis lajia näin, että se on teipillä, maalarin teipillä kiinni siellä pohjassa. Mutta että niin kuin näkyy, niin siihen jää sitten toi tommonen reuna. Eli puhun saumavarasta. Et sitten siinä vaiheessa, kun sitä taulua kehystetään, niin sit se maalaus ei tule aivan sinne sen pohjakankaan reunaan asti, jos saat ajatuksesta kiinni. En suosittele tekemään ihan valtavan suuria irtokangaspohjia, ainakaan heti alkajaisiksi välttämättä. Paitsi jos sulla on tosi hyvä ja tukeva ja silleen tuo pohjamuovi. Koska se, mitä suurempi se kangas on, niin sitä todennäköisemmin se lähtee jostain kohtaa vetämään ja kupruilemaan. Ja se aika herkästi ottaa itteensä kaikki siellä pohjamuovissa olevat kuprut. Eli minä vähän pelkään, että siinä käy niin, että koska tuolla pohjamuovissa on tollanen taitosryppy, niin se luultavasti tulee jäämään myös tähän kankaaseen. Mutta minä en ole itse ihan hirveän näkönuuka näiden pohjien kanssa. Mutta jos siinä oot, niin kannattaa ottaa sellainen huomioon. Ja tässä alusmuovina on se semmonen vähän paksumpi remonttisuojamuovi, niin se on ilmeisesti aika hyvä. Ja tää nyt ei suoranaisesti haittaa, että tää kangas on tässä vaiheessa ryppystä. Se oikeenee sitten, kunhan siihen liimakerros laitetaan. Katsotaan, reppeekö tää edes sinne päin suoraan. Näitä maalauspohjia kannattaa yleensä pyrkiä aina tekemään kerralla vähän useampi, koska tää on vähän semmonen prosessi, että se on helpointa, jos pystyy tekemään kerralla monta. Ja tähän hommaan nyt sitten tarvitaan niin jonkunlaista tämmöistä yleisliimaa, eri kepperiä tai mitä nyt muuta puu yleisliimaa. Ja jonkunnäköinen kippo, joka ei ole niin justiinsa, eli sellainen, jota ei tarvitse enää palauttaa keittiöön, jossa voi sekoittaa asioita. Sitten gessoa. Eli gesso on tämmönen liitu, mitä siinä nyt sitten onkaan. Pohjustusaine. Ja mitä se tekee,
minun ymmärrykseni mukaan, en ole kemisti, mutta korjatkaa jos olen väärässä. Eli varsinkin öljyväreillä maalatessa niin se luo semmoisen eristävän kerroksen, että se öljyväreissä oleva öljy ei imeydy sitten sinne maalauspohjan kuituihin, onpa se sitten kangasta tai puuta. Ja monesti gesso on sellaista myös, että se ehkäisee kellastumista. Et ilman gessoa se maalauspohja rupesi kellastumaan tosi nopeasti. Ja mitähän muuta? No totta kai se tekee semmoisen niin tasaisen hyvän pinnan, mihin se väri tarttuu mukavasti. Akryyliväreillähän voimme periaatteessa maalata myös pohjustamattomille pinnoille. Mutta kyllä minä itse useimmiten tykkään pohjustaa ainakin vähän sen. Vanerilevyjä me käytän jonkun verran myös pohjustamattomana, mutta ehkä mietin vanerilevyistä ihan oman videonsa, koska muuten tästä tulee aivan järkyttävää epos. Eli palataan muihin pohjatyyppeihin vielä myöhemmin. Tässä videossa tulee nyt kaksi tapaa tehdä maalauspohjia. Eli jäin siihen, että erikeepperiä, gessoa, sekoitusastia, sekoitusväline ja pensseli, joka ei ole enää menossa mihinkään parempaan tarkoitukseen, koska huolimatta siitä, miten huolellinen yrität näiden kanssa olla, niin gesso-välineistö ennemmin tai myöhemmin on roskiskammaa. Ja gessokin on semmoista ainetta, että mieluiten ei päästetä sitä viemäriin, että mieluummin aina vähän vähemmän kerrallaan otetaan sitä käyttöön ja yritetään pyyhkiä esimerkiksi pensseli huolellisesti sitten ennen kuin se huuhellaan. Että sitä ainetta ei menisi sitten sinne viemäriin niin paljon. Ekana tehdään, niin me sotketaan tätä liimaa ja vettä kulhossa sellaiseksi juoksevaksi seokseksi. Gesso saa nyt vielä ottaa. Ja me sivellään noi kangaspohjat ekana tällä liimaseoksella ja tää saa nyt sitten kuivua varmaan tyyli huomiseen asti. Minkähän verran tätä nyt menisi? Tässäkin on aina parempi mieluummin ensin vähän liian vähän kuin liian paljon. Sovitaan nyt alkajaiseksi vaikka tämän verran. Ja sitten sinne lorautetaan ihan tavallista, mulla on tuossa puhasta hanavettä. Ja sille vähäsen kerrallaan ja sitten hämmennellään ja kuulostellaan, että milloin se alkaa olla semmoista sopivan juoksevaa, että se levittyy pensselillä hyvin tonne kankaalle. Tää on nyt ehkä vähän silleen vielä paksuhkoa. Pikkusen vielä saa lisätä vettä. Mulla ei ole tähän mitään mittasuhteita antaa. Olen väärä ihminen, jolta kysyä. Tääkin on taas aivan tämmönen niinku tuntuma-homma. Tuntuma-homma. Ihan vähäiset ehkä vielä. Niin luulen, että nyt tää alkaa olla aika lailla sopivan paksusta. Ja sitten me otetaan pensseli ja lähdetään sotimaan tänne kankaalle ja aloitetaan keskeltä ulkoreunoja kohti niin, että kaikki mahdolliset ilmakuplat toivon mukaan jäisi sitten ulkopuolelle, että niitä ei jäisi tuonne kankaan alle hirveän paljon. Ja tää kangaspohja tässä liimausvaiheessa, niin se tarttuu tuohon alla olevaan muoviin tai alla olevaan pohjaan jonkun verran kiinni. Eli sen takia tässä ei esimerkiksi sanomalehti tai muu paperimateriaali toimi. Se kannattaa ottaa huomioon, että sille on syynsä, miksi se alusta on muovia. Ja tässä on tosiaan tavoitteena, että ihan koko kangaspinta käydään läpi. Saadaan sitä pintaa jo vähän semmoiseksi
vähemmän imeväksi ja vähemmän huokoseksi, että sitten kun ruvetaan laittaa siihen sitä kessoa, niin se imee sitä sitten vähän vähemmän. Ja siitä oikeastaan huomaa, että milloin tämä liima seos on sopivan vahvusta, niin on just se, että kun se leviää tähän kankaalle silleen, että se ei ole semmoista tahmeen paksun hankalan tuntusta levittää, vaan että se juoksee siinä kivasti, mutta sitten siinä kuitenkin sen verran pitäisi olla sitä liimaa, että se tekee sinne jo vähän sitä sidosta. Tässä voi samalla, jos huomaa täällä ilmakuplia matkan varrella, niin yrittää ujuttaa niitä tuonne reunoja kohti ja saada ne pois sieltä, että ne ei jää sinne pohjan alle asustelemaan. Tuohon sisustustauluun meidän ei tarvitse laittaa tätä liimaa. Siinä on jo valmiiksi aika lailla tommonen hylkivä tiivis pinta, että siihen mä voin laittaa suoraan kesso. Ihan niin kuin me olisi jotenkin kuninkaallisessa monikossa puhuteltava henkilö. Nytpä tämä on nyt liimattu tänne pöydän pintaan niin, että se on sinne aika silleen niin kuin hyvin maiskahtanut kiinni tuohon muoviin. Ja me jätetään nämä nyt kuivumaan huomiseen. Yleensä siinä semmoinen vähintään puoli vuorokautta, vuorokausi menee, että se kuivuu kunnolla läpeensä, että niissä saa tulla semmoiset kuivat ja koppuraiset. Ja sitten jatketaan kesson kanssa ja sitten laitetaan kesso myös tuohon sisustustaulun päälle. No niin, on seuraava päivä ja seuraava ilta, jos tarkkoja ollaan. Eli nämä on nyt noin vuorokauden ollut kuivumassa nämä kangaspohjat. Ja nämä on kuivunut aika kivasti ja nämä on nyt tällaisia kertaalleen liimattuja keissejä. Ja näitä ei välttämättä tarvitse tässä välillä irrotella täältä pohjasta. Parempi kun antaa niiden vaan olla siellä, niin pysyvät napakammin paikallaan sitten tuon kessoamisen ajan. Ja se mitä me nyt tehdään näille seuraavaksi, niin on tosiaan se, että otetaan kessoa, eli pohjustusainetta, ja suditaan sitä niihin hyvät kerrokset. Periaatteessa tämä gesso, mitä minä käytän, on sellaista, mitä ei tarvitsisi jatkaa. Että sen voisi vetäistä tuonne pohjan päälle ihan sellaisena, mutta minä tykkään levittää kesson vähän semmoisena niin ohuempina ja juoksevampina kerroksina. Et mieluummin useampi ohut kerros kuin yksi paksu. Ja nämä kessokerrokset kuivuu semmoisen 15-20 minuuttia, puoli tuntia, vähän riippuen kesson paksuudesta. Nyt sinne, ennen kuin sitten pääsee levittämään uuden kerroksen. Ja kessopurkki kannattaa muistaa aina sullukea huolellisesti, ettei se pääse kuivahtamaan ja jämähtämään tuonne purkkiin se aine. Vähän sen vettä tänne. Ihan vaan, että se muuttuu pikkusen juoksevammaksi. Näin. Nyt se on ehkä aika hyvään tuntusta, mutta sitten oikeastaan pensselituntumaa vasta näyttää sitten, että onko se hyvä vai ei. Gesso kannattaa levittää silleen aina yksi kerros yhden suuntaisin vedoin. Eli pystyn ja vaakaan vuorotellen. Ja
tässä kohtaa on taas sitten se, että miten silleen ja tasaisen pohjan halluut tai miten röpeilöisen, niin nyt on sitten sen aika. Koska gessollahan voi tehdä jonkun verran myös semmoista niin pohjastruktuuria, että jos haluaa semmoisen röpeilöisen kohokuvioisen pohjan, niin sekin onnistuu gessolla. Tai tässä vaiheessa tänne pohjan olisi mahdollista laittaa halutessaan myös vaikkapa hiekkaa tai lankaa tai mitä tahansa muuta lisää ainetta kiinnittää sitten sinne pohjaan, että sitä olisi mahdollista työstää myös sillä tavalla. Jos pensselistä irpaa karvoja, niin ne on hyvä kalastella pois siitä tässä vaiheessa, ettei niiden kanssa mene hermo sitten maalatessa. Ja nyt kun mulla on kertaalleen liimattu toi kangas, niin nyt ei enää tarvitse silleen miettiä sitä keskeltä ulkoreunojaa kohti lähestymistapaa. Tarvita sitä eri keepperiä ollenkaan, että ihan vaan suoraan gesso siihen päälle kylmän viileästi. Ja tässä näkee ehkä jo ja saa niinku kiinni tosta, että miten tää gesso liukuu tuossa pinnalla aika kevyesti, että tää taulukangas, niin tää ei ole samalla tavalla semmoista imevää ja tietyllä tapaa kuitutekstuurista. Miten minä nyt sanoisin? Ei käyttäydy samalla tavalla kuin toi puuvillakangas. Tää on aika tämmönen liukas, luistava, vähän muovinen. Tässä on vähän muovinen tuntu, mikä nyt ei ole mulle itselle semmonen niinku ihan lemppari juttu, mutta kyllä tästä ihan käyttökelpoisen maalauspohjan saa. Ja tähän saattaa joutua ehkä laittamaan myös useamman kerroksen gessoa kuin noille kankaille. Ihan vaan, että saadaan kunnolla toi taulu peittoon. Ja pohjien suhteen meitä on moneen junaan ja moneen lähtöön. Toiset vannoo pellavakangaspohjien nimiin ja toiset rakentaa itse myös omat kiilapuunsa. Ja toisille taas sitten sopii paremmin esimerkiksi se, että ostaa pohjat valmiina kaupasta. Eikä sekään väärin ole. Niissäkin on vaan sitten hyvin monen erilaatuisia pohjia. Kannattaa kokeilla sitten, että mikä itselle toimii. Ja tässä kannattaa ottaa sitten huomioon myös nämä ulkosyrjät. Nämä kannattaa kans vedellä gessolla peittoon. Mutta tosiaan mulle itselle ehkä maalauspohjissa on ihan alusta asti, että voi maalata kaikelle, mikä pysyy tarpeeksi kauan paikallaan, että saat sen kiinni, tyyppinen periaate. Ja se sellainen, että kierrätysmateriaalit on oivallista maalauspohja-aineesta. Ja se vähän vähentää myös sitten sitä maalausharrastuksen ympäristökuormaa, että jos pyrkii käyttämään jo olemassa olevia materiaaleja sen sijaan, että ostaisi kaiken aina uutena. Näin, niin ehkä jossain vaiheessa myöhemmin teen videota semmoisista pienistä tavoista, että jos teitä on siellä muitakin, jotka pohtii sitä oman taideharrastuksen ympäristön näkökulmia ja kestävyysnäkökulmia, niin voisin tehdä videon siitä, että miten minä itse olen tämän asian pohtinut ja minkälaisia käytännön juttuja minä teen, että mitkä auttaa vähän vähentämään sitä taideharrastuksen hiilijalanjälkeä. Tässä on nyt yksi kerros gessoa tuossa
tuon sisustustaulun päällä ja 1 kerros gessoa näiden kankaiden päällä. Ja ne saa nyt semmoisen 20 minuuttia kuivua ja sitten minä käyn sutimassa niihin taas uudet kerrokset. Ja minä sanoisin, että ehkä 3 tai 4 kerrosta menee ennen kuin on hyvät. Ja mulla jäi tätä gessoa ihan vähän tänne purkin pohjaan, niin minä etin tolle nyt kannen tai muovipussin tai jonkun, että se ei kerki kuivua nyt tässä välissä. Niin 3 kerrosta gessoa. Ja näissä nyt aika hyvin, jos se gesso peittää, niin minä luulen, että minä en laita enää enempää. Että nämä on nyt aika lailla valmiit. Katsotaan, saadaanko minä irti täältä ehjänä. Siinä meillä on jotakuinkin valmis kangaspohja, mutta niin kuin näkyy, niin sinne jäi nuo tuon pohjamuovin kaikenlaiset rypyt ja kuviot. Yksi mitä tälle voi tehdä, niin on se, että kunhan tuo gesso on kunnolla kuivunut, niin sen voi kostuttaa vedellä ja rullata kevyesti rullalle oikenemaan, niin se saattaa siitä ehkä sitten vielä oijeta jonkun verran. Minä itse yleensä jätän nämä reunat aina siistimättä, mutta jos tykkää siistimmästä, niin näille voi tehdä näin. Ja näiden kanssa voi tosiaan tehdä silleen, että jos nyt yhtäkkiä huomaa ja keksii, että minä haluankin tehdä pienemmän maalauksen, niin tämän voi sitten vaan kylmän viileästi pistää saksilla vaikka puoliksi tai leikata siitä just sen kokoisen palan ja pohjan kun haluaa. Katsotaan miten me saadaan tämä iso pohja täältä irti. Yes. Vähän pitempään kuin yön yli, nämä on ollut monta päivää täällä näillä rullilla. Tää ehkä vähäsen oikeeni, mutta ihan silleenhän tää nyt ei vieläkään oo. Et sillä on noita ruttuja, mutta ei anneta sen haitata nyt.
tästä kanssa. Voi ehkä nähdä, että tää ei ole ihan täysin silleen, mutta toisaalta se on sitten taas omanlaisensa ja kaikenlaisiin harjoitustyöihin varsinkin niin välttää aivan hyvin. Ja se, mistä mä tykkään näissä kangaspohjissa, niin on just se, että niissä saa siihen sen sellaisen tietynlaisen kangasmaisen tekstuurin, ilman että se on sitä varsinaista jokseenkin arvokasta pellavaa kangasta. Tässä on tämä sisustustaulu. Siinä on nyt 3 kerrosta kessoa vai 4, minä olen jo laskuista sekaisin. Niin sieltä ehkä jonkun verran kuultaa vielä, tuonne on jäänyt joku nökäri. Kuultaa ehkä vielä läpi se kuviointi. Että jos se häiritsee, että se kuultaa sieltä, niin aina voi laittaa useamman kerroksen kessoa niin monta, että se peittää kunnolla. Mutta että minä ainakin luulen, että minun tarkoitusperiin tämä välttää hyvin, koska minä kuitenkin tiedän, että minä peitän koko sen pinnan maalilla, että siltä ei jää sitten sitä niin kuin alkuperäistä pohjaa kuultamaan. Terveisiä leikkauspöydän äärestä. Huomasin, että multa oli jäänyt kokonaan kuvaamatta tämmönen niin kuin lopputiivistelmä tai yhteenveto tähän hommaan, että kun olin muita matskuja kuvaillut, niin tehdäänpä tässä nyt vielä tällainen yhteenveto siitä, että mitkä on kangas- ja sisustustaulupohjien hyvät ja huonot puolet. Noiden kangaspohjien hyviä puolia. Laitetaan niitä tähän. Kangaspohjien hyviä puolia on muun muassa se, että ensinnäkin materiaali on edullista. Kangaspohjat on kestävämpiä kuin paperi, mutta yhtä helppoja säilyttää. Kangaspohja on kevyt kuljettaa ja kokoa on helppo muokata. Eli jos sä tarvitset eri kokoisen pohjan kuin mitä sulla on, niin yhtä lailla kuin paperia, niin sä voit leikata sitä toisin kuin kiilakehyspohjia. Ja lakanakangaspohjien huonoja puolia taas sitten on se, että niiden tekeminen on melko sotkusta puuhaa. Ne vaatii kehystämisen, eli jos se maalaa tuommoiselle irtokangaspohjalle, niin se vaatii aina kehystämisen, että sä saat sen seinälle. Ja siinä kehystämisessä voi tulla omia haasteitaan vastaan. Ja sitten siinä tekovaiheessa niin niihin kangaspohjiin jää helposti ryppyjä tai kuplia, jos ei niiden kanssa ole tarkkana. Entäs sitten ne sisustustaulupohjat? Sisustustaulupohjien hyviä puolia on se, että materiaali on edullista. Sitä löytyy hyvin kirppiksiltä. Sisustustaulupohjat on keveitä. Sisustustaulupohjat ei vaadi erillistä kehystämistä. Ne on helppo napata seinälle ihan sellaisena, niin ne näyttää siisteiltä ja tyylikkäiltä. Sisustustaulupohjien pohjustaminen on vähän helpompaa ja nopeampaa kuin lakanapohjien, koska ne ei tosiaan tarvitse sitä erillistä liimaamista. Suora gessoaminen riittää. Sisustustaulupohjien huonoja puolia on se, että niissä on tosiaan helposti se sellainen muovinen tuntuma. Ja se muovinen tuntuma saattaa pahimmillaan jopa hylkiä myös gessoa. Se gesso ei välttämättä joka kerta tartu siihen. Tämä kannattaa ottaa huomioon. Ehkä se on tietynlainen rajoitus, että se koko ei ole muokattavissa, että koko määräytyy ihan sen mukaan, minkä kokoisen sisustustaulun satut löytämään kirppikseltä tai mitä sulla sattuu kotona olemaan. Mutta oikeastaan sisustustaulupohjista en nyt sinänsä löydä hirveän paljon muita huonoja puolia, että ne on aika näppäriä. Että jos se muovisuus ei haittaa, että monelle se saattaa olla vähän sellainen kynnyskysymys. Sellaisia on lakanakangas ja sisustustaulupohjat, ja tosiaan niille maalaaminen on kivaa ja materiaalit ei ole mitään kauhean kalliita. Gessopurkki liikkuu noin 20 huitteissa, mutta se on tosi riittosaa ainetta, että sillä saa tehtyä kyllä paljon pohjia. Ja ehkä jossain vaiheessa palaan asiaan vielä sitten uuden videon merkeissä ja kerron sitten lisää, että mitä muita materiaaleja voi sitten käyttää maalauspohjina. Et periaatteessa siis spoiler, melkein mitä vaan voi gessota. Mutta lisäideoita on tulossa jossain vaiheessa, että kannattaa pysyä kuulolla. Ja kiitos kun jaksoit katsoa tänne asti. Tästä tuli tosi pitkä video, koska minä olin innostunut selostamaan tosi paljon samalla kun tein noita pohjia, mutta
toisaalta varmaan kaikenlainen lisäinformaatio on aina ihan hyvästä. No, mutta palataan taas. Moi moi! Maalausmökki fashion.